Morjesta vaan täältä videotunturilta taas. Täällä on videopukki teille vähän avaamassa video joulukalenterin videoluukkuja. Ja nyt ollaan saavutettu jo 19 jakso. Ja sehän tarkoittaa sitä, että onko tässä nyt enää sitten 5 yötä jouluun enää vai 4. En mä enää pystykään laske. Tää on ollut niin pökerryttävää joulukalenteri lahjoituslaatikko, että näitähän ollaan tässä koko joulukuun unboxailtu. Kiitoksemme Jyrille nyt näin etukäteen jo, ja mennään itse asiaan. Viime jaksossa sitten tuli tää Michael Pare-elokuva Upseerin kosto, mitä siis en ollut nähnyt, vaikka se hyllystä jo löytyykin. Instant Justice tällä. Charles Napierikin muuten näköjään tässä näyttelee. Ja tietysti Tavny Kitaen, mikä on tätä. Paljon on ollut tämmöisessä genren elokuvissa sitten, mutta nyt sitten mennään katsomaan, mitä tämä päivä tuo sitten tullessaan videopukin konttoriin sitten, vai videopukin pajaan. Tämä näyttää olevan taas Blu-ray-levy. Ei muuten ollut yhtäkään DVD-levyä, mikä on ihan hauska juttu kyllä. VHS ja Blu-rayta, niin se olla pitää. Ja nythän, oi, taas Arrovia! Daniel isn't real! Mitä saakelia tämä sitten taas on? Perskalle sentään. It's all in your head. Elokuva vuodelta 2020, kö tää on sitten. Ja tää on tota filmi, jossa näyttelee Patrick Schwarzenegger. Herranjestas, Patrick Schwarzenegger. Onko se Schwarzeneggerin poika sitten? Perke, pakko olla. Miles Robbins, Sasha Lane, Mary Stuart Masterson ja ohjauksesta vastaa Brian Deleuve. Never heard. Siis tämän leffan nimen kuulu joskus, mutta siis en ole todellakaan nähnyt kyllä. Ja tota noin, niin ihan jo buklettikin mukana. Eli Arrowissahan on monesti silleen, että siis tää ensimmäinen painatus sisältää vaan tämän tämmöisen bukletin. Ja monestihan se, jos näet tota Arrow-video-ilmoituksia tai jos ihmiset myy katu Arrow-video-julkaisuja, niin erikseen on monesti mainittu, että sisältää vihkoseen sitten jo. Mutta tosiaan Daniel isn't real -elokuvasta en ole kuullut mitään, joten arvostaisin kaikkia kommentteja sinne videon alapuolelle sitten. Onko tää semmonen, mikä kannattaa pistää hyllyyn ja kannattaa jossain vaiheessa katsoa, koska niin ehdottomasti kiinnostaa. Ja kyllähän Arrovi tossa jossain vaiheessa on kyllä, jossain määrin kuitenkin on laadun tae. Luetaanpas takkakansi sitten. It's all in your head. Childhood wonderment meets the horror of the adult world in Daniel isn't real. Director Adam Egypt Mortimer. Twisted take on imaginary best friend concept, critically acclaimed as one of the year's most disturbing out-and-out horror films. Tää oli Kim Newmanin kommentti. Kim Newman on semmonen elokuva-arvostelijukko, mikä on monen filmin DVD:llä, tai siis tuolla extroilla on hänellä haastatteluja kyllä. Luke Nightingale, a lonely young boy with emotionally unstable mother, invents a friend named Daniel who leads them both in the world of fantasy and imagination. After Daniel tricks Luke into doing something terrible, Luke is forced to banish him to the bottom of his subconscious. 12 years later, Luke, now a college freshman, brings Daniel, Patrick Schwarzenegger, back, and now appears as charming, manipulative young man with terrifying secret agenda. Featured star making turns for young cast and co-starring Sasha Lane. Daniel isn't real is a visually stunning, thought-provoking exploration of mental illness, entitlement and childhood trauma, perfectly tailored for troubled times and one of the most unique and captivating independent horror movies of recent years. Hei, tää kuulostaa oikein hyvältä. Pistäkää kommenttia tosiaan. Ilman kommenttiakin mä varmaan taidan pistää tää hyllyä ja katsoa ainakin kerran kyllä. Isot kiitokset sinne Jyrille kyllä, kiitos. Ja kiitos sinulle, että jaksoit katsoa tämän. Ja huomenna palataan sitten videokalenteriasioihin sitten. Tämä selvä tällä kertaa. Oi, Daniel is a thrill.